Tuo luultavasti minä Apple tuon kuhaa tuossa. Siinä se hällytti. Tehän niin tästä. Tämä pois. Siirrytään tuohon keskelle tuas. Laitetaan vertikaali. Ja annetaan venneen valua. Vertikaali potetaan pohjia. Sieltähän tuli kuhaa. Komia kuha. Piästetään takaisissa. Mulla on siinä Mikadon saira ja tuohon laitoin Stingerin vielä kolme haaralla tuohon pyrstöön, mutta tuo otti niin ahnasti, että se tarttui kyllä ihan tuosta. Jikikoukusta kiinni. 20 gramman jikipielä, että se saa tässä olla kyllä vertikaalissa saa olla painavampi kuin sitten heitossa tuo jikipää.